Mä sain just ilmoittauduttua mun kevään kandiryhmään ja sitten nämä ihan 2 viimeisintä kurssia on mun seuraavat kakkosperiodin kurssit. Et muut kurssit mulla, tai osa siis jatkuukin vielä kakkosperiodille, mutta nyt tuli kans 2 uutta. Eli toi osuuskuntien liiketoiminta ja entrepreneurial opportunities. Mut joo, nyt onkin kurssi-ilmoittautumiset pois alta ja mä ajattelin, että mä voisin ehkä jossain vaiheessa kertoa vähän enemmän mun opinnoista ja vaikka että mitä milläkin kurssilla mä oon nyt tehnyt tai mitä siihen on vähän niinku kuulunut. Niin sit jos jotakin kiinnostaa vähän enemmän mun opinnot, niin mä voisin tehdä semmoisen lyhyen pätkän, missä mä vähän selitän tosiaan mitä kaikkea mulla nyt on. Meillä on tänään semmonen Yrjönkadun apro-tapahtuma, niin me ollaan nyt Tapsan kanssa lähdössä ihan justiin sinne. Ja mä menen mun omien kavereitten kanssa ja Tapsa kulkee sitten omiensa kanssa. Mut joo, mä voisin kuvailla sieltä sit vähän jotain. Tämä oli vähän huolestuttavaa jo äsken, tai joku tunti sitten, kun täällä satoi. Mutta täällä on onneksi ihan niinku aurinkoinen ilma ja no niin, tästä tulee ihan hyvä keli. Täällä oli Red Bull-rekka. Etenin, hei! Just näin, Braidi! Näin nopeampaa! Täällä on ihan törkeät jonot joka paikkaan. Ihan hyvät aproruuat. Tytöt niin tolleen hentosti nää kaikki silleen. Mä oikein koitan työntää tämän. Oho, hyvä! Toiseen suuntaan. Let's go! Kontrolloi! Mitä? Ovet paukkuu! Nyt onkin vierähtänyt taas vähän aikaa, kun mä viimeksi kuvailin, aika lailla sellainen viikko, niin mä ajattelin, että mä voisin sisällyttää tähän vlogiin kuitenkin sitten tämmöisen kertomuksen mun opinnoista. Mut ehkä mä voisin kertoa vähän taustaa tähän alkuun. Eli tosiaan mä oon nyt aloittanut tänä syksynä mun 3. opiskeluvuoteni. Ja tosiaan mä pääsin kouluun tossa 2 vuotta sitten. Mä tulin avoimen väylän kautta ja voisin sitäkin ehkä vähän tässä korostaa, että kannattaa myös hyödyntää sitä, koska musta tuntuu, että kovin moni ei ehkä ymmärrä hyödyntää sitä, että ajattelee vaan, että toi todistusvalinta tai pääsykokeet on ainoa vaihtoehto päästä sisään. Ja esimerkiksi sinä vuonna, kun mä pääsin sisään, niin Turun yliopisto täytti kaikki avoimen väylän kiintiöpaikat. Ja se oli niin, että 37 avoimen väylän kautta pääsi Turkuun ja 3 sitten pääsi tänne Poriin. Ja mä olin yksi niistä 3, ketä pääsi sitten tänne Poriin, koska mä myös hainkin tänne. Mä olisin päässyt yhtä lailla myös Turkuun, mutta mulla oli erinäisiä syitä, miksi mä päätin tulla tänne Poriin. Ja jos jotakuta nyt kiinnostaa, niin pääsyyt oli ne, että mä jo ensinnäkin asuin täällä Porissa mun poikaystävän kanssa. Sekin opiskeli tuolla samassa koulussa, niin sitten me oltaisiin jouduttu asua erillään ja en mä sitäkään nyt olisi ehkä halunnut. Ja sitten toinen syy oli se, että mun kaverit oli jo täällä, kun mä olin jo opiskellut avoimen kautta, niin sitten oli vaan järkevämpää myös jatkaa täällä virallisesti. Ja se on ollut ihan hyvä päätös, koska meillä on pienempi toi yliopistoporukka, niin kaikki on siellä
tosi läheisiä, se on paljon tiiviimpi verrattuna Turkuun. Ja sitten mä oon kuullut myös, että Turku on vähän kilpailullinen, kun taas mun mielestä tuolla meidän yliopistokeskuksessa ei ole todellakaan semmoista henkeä, että kaikki todellakin tsemppaa toisiaan. Et se on ollut tosi mukavaa, niin sen takia mä sit oikeastaan päätin jäädä tänne Poriin. Ja myös sen takia, koska opetuksen laatu ja taso on siis aivan täysin samanlaista kuin Turussa. Ja sitten toinen hyvä puoli on myös se, että Porin opiskelijat voi käydä myös halutessaan Turun luennoilla tai ottaa sieltä siis niinku kursseja. Ja mä luulisin kanssa, että myös Turun opiskelijat voi ottaa sitten taas vastaavasti kursseja täältä Porista, mutta ehkä se menee yleensä vähän toistepäin. Ja sit mä mietin kanssa sitä, että jos mä nyt haluan, niin sit mä voin hakea maisterivaiheessa siirtohakua johonkin toiseen yliopistoon, jos tarvii. Mutta mä en ole ihan vielä varma, että käytäks mä sitä vaihtoehtoa vai en. Mut joo, siinä oli tosiaan vähän niitä syitä, että miksi mä opiskelen sitten täällä. Ja tosiaan mun pääaine on siis johtaminen ja organisointi. Ja mulla on nyt tässä kandivaiheessa sivuaineena yritysjuridiikka. Ja sitten mä ajattelin ottaa maisterivaiheessa sivuaineeksi psykologian, koska mä oon oikeastaan suorittanut siitä jo 3 kurssia perusopintoja tuossa 3 vuotta sitten taas avoimen kautta. Kannattaa oikeasti myös hyödyntää niitä, koska ne auttaa silleen pääsemään eteenpäin, että jos sä et ole vielä päässyt opiskelemaan, mutta sä tiedät, mitä sä haluaisit opiskella, niin mä voin ehdottomasti suositella niitä avoimen opintoja sillä aikaa, koska ne saa hyväksi luettua. Ja niin mäkin saan nyt maisterivaiheessa hyväksi luettua ne mun psykan opinnot. Ja sit mun täytyy suorittaa enää 2 kurssia, niin sit mulla on oikeastaan sekin sivuaine jo paketissa, että tosi paljon helpottaa myös sitten tulevaa työtaakkaa. Mutta ehkä nyt mä voisin mennä vähän tarkemmin opintojen pariin ja kertoa vähän kauppatieteiden tutkintorakenteesta. Eli tosiaan meillä on opinto-opas, joka kertoo, että mitä kursseja minäkin vuonna on pakko ottaa. Ja opinnot joutuu siis suunnittelemaan itse, niin toi opinto-opas auttaa myös niiden opintojen suunnittelussa, mutta apua saa myös tarvittaessa opintotoimistolta. Ja meillä kauppatieteissä menee usein silleen, että ekana vuonna suoritetaan pakollisia opintoja ja voi olla ehkä ihan muutama vaan omavalintainen opinto, mutta eniten tosiaan pakollisia. Et ekana vuonna kaikki opiskelee oikeastaan niitä samoja ja sulla on kaikki kaverit myös siellä samoilla kursseilla, niin se on ihan silleen kivaa. Ja sitten se eka vuosi on muutenkin silleen ihan hyödyllinen niiden pakollisten opintojen suhteen, että sitten näkee vähän erilaisia pääainelinjoja, tai niin lähinnä, että haluaako sitten kakkosvuonna valita markkinoinnin vai laskiksen ja rahiksen vai johtamisen ja organisoinnin pääaineeksi. Ja sitten tokana vuonna on osa vielä jotain pakollisia kursseja, mutta sitten alkaa oikeastaan mennä enemmän siihen oman valinnan ja suunnittelun puolelle, mutta toki tutkintorakenteessa on asetettu siihenkin tiettyjä rajoja, että on annettu vaikka 5 erilaista kurssia, joista 3 on niinku pakko valita, mutta sitten saa itse päättää, että mitkä 3 haluaa vaikka valita. Ja tosiaan tämä kauppatieteiden kandi plus maisteri tutkinto kestää 5 vuotta ja sen 5 vuoden aikana opintopisteitä ehtii kertymään vähintään 300. Ja ne jakautuu silleen, että kandivaihe kestää 3 vuotta ja siinä aikana tavoitesuorituspituus on 180 opintopistettä. Ja sitten maisterivaihe kestää 2 vuotta ja siinä aikana suoritetaan 120 opintopistettä. Ja sen perusteella kunakin opiskeluvuotena tulisi suorittaa noin 60 opintopistettä. Ja mä oon esimerkiksi suorittanut ykkös- ja kakkosvuonna vähän yli 60 opintopistettä, ja sen takia mulla on nyt tänä 3. opiskeluvuotena vähän vajaa 60 opintopistettä, mitä mä nyt suoritan. Ja meidän opiskeluvuosi jakautuu periodeihin, eli yhtenä opiskeluvuoteen meillä on 4 periodia, joista ykkös- ja kakkosperiodit on syyslukukausi, ja 3. ja 4. periodit on sitten taas kevätlukukausi. Ja nytten tämän lukuvuoden ykkösperiodilla mulla on ollut 4 kurssia. Mä voin laittaa ne kurssit tähän johonkin viereen, niin sitten näette.
Eli tosiaan opintoja mulla on ollut nyt vaan, tai siis luentoja mulla on ollut nyt tiistai, keskiviikko ja torstai. Et se vähän vaihtelee, että minä päivänä on niinku luentoja. Et kakkosperiodissa mun lukkari näyttää sitten taas ihan erilaiselta. Ja mä voisin nyt kertoa vähän, että millaiset nämä mun ykkösperiodin kurssit on ollut. Niin aloitetaan vaikka tuosta PLR-koloskurssista, eli liiketoimintaa tukevasta laskentatoimesta. Ja täytyy sanoa heti ensin, että tämä kurssi on aiheuttanut mulle varmaan eniten päänvaivaa, koska tämä on ihan tosi laaja ja mulle vaikea. Mä voin laittaa tähän myös meidän opinto-oppaan kuvauksen tästä kurssista. Ja tästä sisällöstä näkee, että tässä on aikamoinen litania näitä asioita, mitä pitäisi osata. Ja mä voin sanoa, että 5 viikkoon ängettynä nämä asiat on todella hankala sisäistää ja tässä on tullut todella kova kiire. Tai ainakin musta tuntuu, että mulla on ollut tosi kiire koko kurssin ajan. Ja tosiaan tätä kurssia opetetaan 2 kertaa viikossa. Ja ensin on teoriaosuus, jonka jälkeen heti sit on laskuosuus. Ja mä voin sanoa, että näihin luentoihin ja laskuharkkoihin menee viikossa noin 7 tuntia, jonka päälle pitäisi sitten vielä tehdä kotitehtävät, mitä on tullut. Ja meillä on tosiaan ollut siis 4 pakollista palautettavaa tehtävää tämän kurssin aikana. Ja mulla on mennyt niihin kanssa tosi paljon aikaa, että vähintään ekstra 2 tuntia päivästä mennyt niihin niin kotitehtäviin vaan. Ja sitten sen lisäksi tässä kurssilla on ollut semmoinen strategiatehtävä, joka on ollut ryhmätyö. Ja siihenkin on mennyt noin 20 tuntia. Ja sen lisäksi tässä kurssilla on ollut myös 4 case-tehtävää, joista jokainen on vienyt myös oman aikansa ja niitä on sitten taas käsitelty aina näillä luennoilla. Ja sitten sen lisäksi meillä on semmoinen ATK-tehtävä, eli semmoinen budjetointitehtävä. Ja mä tein sen kanssa tuossa viikko sitten. Ja se budjetointitehtävä oli tosi sekava, että siinä oli 5 sivua ohjeistusta ja semmoinen valmis Excel-pohja, missä oli 4 taulukkoa ja niihin omat ohjeensa. Ja se oli kokonaisuudessaan niin sekava tehtävä, että siitä oli tosi vaikea niin itsekin pysyä kärryillä, että kun se oli vähän semmoinen, ohjeistus oli niin siksakki, että piti hypätä niin kohdasta kohtaan ja silleen niin ihan sekaisin, se oli niin ihan hirvittävä tehtävä. No, sit mä luulin, että mä pääsen siitä eroon, mutta ei. Se tehtävä tuli takaisin, eli mun pitää korjata se vielä, koska siellä oli kuulemma virheitä. Ja en yhtään ihmettele, koska se oli niin sekavat ne ohjeet, että niinku oli vaikea itsekin pysyä kärryillä, vaikka mä kyllä niinku osaan mielestäni tehdä niitä silleen suht koht okosti. Mutta ne ohjeet oli niin huonot, että ei niinku mitään chanssiä. Tää on ollut tämän koko ykkösperiodin kamalin kurssi mun mielestä. Ja mä tiedän myös henkilöitä, ketkä on samaa mieltä tästä. Ja ehkä eniten mua häiritsee tässä kurssissa se, että se on niinku pakollinen ja sen vaatimukset suhteessa siihen, että se on pakollinen, on aika kovat. Ja sen lisäksi tässä kurssissa on niinku varmaan huonoin läpipääsyprosentti tai ainakin yksi huonoimmista läpipääsyprosenteista. Et about puolet pääsee läpi ekalla kerralla ja puolet taas ei. Ja mulla on kavereita ja tiedän myös henkilöitä, ketkä käy tämän kurssin 2. kertaa, ellei jopa 3. Et ehkä se jo vähän kertoo tästä kurssista kanssa jotain. Mut joo, se siitä kauhukurssista. Siirrytään seuraavaan, eli tohon kilpailuoikeuden perusteisiin, joka on tosiaan yksi mun sivuainekokonaisuuden kurssi. Ja mun mielestä tää on oikeesti niinku teemaltaan ja niinku sisällöltään tosi mielenkiintoinen, mutta sitten nämä luennot on ollut vähän semmosia, että se opettaja puhuu niin monotonisesti, että on vaikea keskittyä näihin luentoihin. Niin loppujen lopuksi mä tein sitten silleen, että mä kävin 2 ensimmäisellä luennolla kuuntelemassa, jonka jälkeen mä totesin, että nämä luennot ei hyödytä mua yhtään, niin sit mä aloin enemmän niin itsenäisesti opiskelemaan tätä. Ja tämän voi tehdä silleen, koska
yleensä näissä yritysjuridiikan kursseissa tehdään semmoinen harjoitustyö. Esimerkiksi tässä meidän pitää kirjoittaa 15 sivua tästä kurssikirjasta. Niin itsenäisesti suoritettuna tämä on mun mielestä paljon kivempi ja mä saan enemmän myös irti tästä kurssista, koska tämä aihe on oikeasti tosi mielenkiintoinen ja sitten mulla on samaan aikaan yksi toinen kurssi, mikä mä huomaan, että siinä on myös päällekkäisyyksiä tämän kanssa, niin ne on jotenkin mun mielestä silleen tukenut opiskelua ja toisia kurssin asioita hyvin. Ja itse asiassa mä nopeasti vielä palaan tuohon meidän harjoitustyöhön, niin se 15 sivua ei ole ihan kokonaan siitä kurssikirjasta, että se on enemmänkin pääpointit siitä kurssikirjasta ensimmäisen 10 sivun ajan. Siitä yksi sivu meidän piti kirjoittaa semmoisesta vierailuluennosta, joka oli etänä, ja siinä mä siis tosiaan olin, koska käytännössä vähän pakko olla. Ja sitten loput 4 sivua saa tehdä semmoisesta omavalintaisesta keissistä, joka liittyy jotenkin näihin kurssin asioihin. Mä en ole vielä kerennyt siihen, mutta mä odotan myös sitä, koska sit saa itse päättää, että mistä haluaa kirjoittaa. Ja sitten voidaankin mennä seuraavaan kurssiin, joka on itse asiassa myös mun yritysjuridiikan sivuainekurssi. Ja tää on siitä kiva kurssi, kun tässä voi itse päättää, että mistä aiheesta haluaa kirjoittaa. Ja mä tosiaan päätin kirjoittaa immateriaalioikeudesta. Ja tässä kurssissa ei tosiaan ole luentoja, koska jokaisella on niinku eri aihe, mistä saa kirjoittaa tai haluaa kirjoittaa. Niin tää on siis kokonaan itsenäinen. Ja nyt kun mun aiheena on immateriaalioikeus, niin mun pitää kirjoittaa meidän kurssikirjasta semmonen about 25 sivun referaatti. Niin, ja tosiaan mä unohdin sanoa, että tästä saa itse päättää, että kuinka monta opintopistettä haluaa tästä kurssista. Niin mä päätin ottaa 4, koska mä tarvitsen sen verran, että mä saan mun sivuainekokonaisuuden ne opintopisteet täyteen. Niin, ja tää on myös siitä kiva kurssi, koska tätä saa tehdä niinku omaan tahtiin. Et mun oikeastaan pitää vaan palauttaa tää viimeistään 4. periodin lopussa. Niin silleen tää on hyvä, että tätä sivuainekurssia voi tehdä vähän tässä sivussa. Ja sitten viimeinen kurssi, mikä mulla on nyt ollut tässä ykkösperiodissa, on tämmönen Enkun kurssi. Ja tää on semmonen, että jatkuu myös kakkosperiodiin ja tää on kans itsenäinen, että tästäkään mulla ei ole ollut yhtään luentoja ja mä oon saanut tehdä tätä niinku omaan tahtiin. Ja tässä on niinku lähinnä erilaisia kirjoitustehtäviä ja sitten teoriaa lukemista. Ja tämä kurssi oli oikeastaan semmoinen, että meidän tutkintorakenteeseen kuuluu myös tietty määrä kieli- ja viestintäopintoja. Ja tämä on sitten oikeastaan yksi niistä. Ja tämä oli semmoinen ihan ok kurssi. Tämä on mun mielestä semmoinen hyvä täydentävä kurssi. Ja sitten ehkä vielä lyhyesti mä voisin kertoa mun kakkosperiodin uusista kursseista. Eli tosiaan osat noista kursseista jatkuu. Ja sitten mulla tulee 2 uutta. Eli ensimmäinen on tämmöinen osuuskuntien liiketoiminta. Ja tämä valitsin sen takia, koska siinä mun pääaineessa on myös, siinä on niinku pakko ottaa tietty määrä joitain kursseja. Ja sitten on taas vaihtoehtoja, mistä voi valita. Niin mä otin tämän, koska tämä kuulosti kaikkein parhaimmalta vaihtoehdoilta niistä, mitä nyt oli tarjolla. Ja sitten se on kans ihan kiva, että mulla on kans kavereita, ketkä tulee sinne, niin ei tarvitse sitä ainakaan olla yksin siellä. Ja sitten tää mun toinen uusin kurssi on tommonen enkunkielinen ja siinäkin oli oikeastaan sama syy kuin edellisessä. Eli oli vaan pakko valita joku niistä vaihtoehdoista. Ja mitä mä nyt oon käsittänyt, niin tässä ja siinä toisessa myös on jotain esityksiä. Ja en tiedä, että mitä muuta tässä on, että se nähdään sitten. Mutta joo, siinä oli nyt tosiaan tietoa mun opinnoista. Ja jos nyt jollakin on jotain kysyttävää, niin tohon kommenttiosioon voi pistää kommentteja, niin mä voin sitten siellä vastailla. Mutta joo, ehkä mä voisin nyt lopettaa tämän vlogin tähän. Niin kiitos kun katsoit ja me nähdään sitten seuraavassa videossa. Moikka!